Hola hola amigos, se on Joni Tuoma tässä taas moro. Nyt avalla on taas paketteja, tuolla on 21 pakkaa, tosiaan rivals-palkinnot, tavoitteista, haasteista, jotain ja hutrassista pakkoja. Mut katsotaan eka mitä uusia kortteja tänne on tullut. Eli Team of the Weekia, tuolla on Malkkin ja Stone ja Pavelskia. Ihan mielenkiintoisia, sitten on nämä Halloween kortit. Pettersson ja Keiniä, joo. Primetimeissa joku Dautti, semmonen kiinnostava. Sitten on nää Stammeri Keini, totta kai ne kelpaa. Keini nostettiin tuossa kuvausten ulkopuolella. Semmonen. Sitten on nää tietenkin, joo. Mut ei mitään, pitemmittä lötinöittä, niin lähdetään availemaan buggoja. Eli tässä on hyvä kasa näitä. Toki nämä huippupaketit on sitten se päähomma. Mutta ei mitään, lähdetään vaikkapa näistä Prerium-paketeista. Toivotaan hyviä nostoja. Hyviä nostoja taas. Tuota. Joo, tonni kolikkoa. Kolppasen Villeä. Joo, Chernaakin poika, okei. Okay. Ei muuta kuin uutta pakettia auki vaan. Varakkaan Ville. Viili. Ja Predatorsin paitaa. Ja siinä taisi olla joo. Joel Edmundson. Edmundsonin poika. Sitten avataan vaikka no joo, avataan nää Prerium-paketit alta pois. Hyvähän näissä paketeissa on se, että sälää saa sitten noihin setteihin. Nailersin paitaa. Taas kolikkoja Panthersin paitaa. Okei. Sitten tuosta vielä auki. Maxim Fortunus. Byströmiä. Steppensia. Wildin paitaa. Kälähäniä. Kanuksin paitaa. Ja... Joo. Nää oli sittiä niin sanotusti. No avataan nää. Nää on vissiin hutrasseista. Ainakin osa. Näistäkään ei hirveitä odotuksia. Mutta jos joku kiva kala täältä tulisi. No joo, Jalmarin poika. Sieltä. Okei. Otas tämmönen tuosta. 80 varma. Ja se on Ryan Miller. Okei. Saarella on ollut. Lukossa työstää tällä hetkellä. Minipelaajapaketti. Okei, 3 kultaa vähän. Joo. Matt Reedy. Ausbirkeni. Siinä oli vissi. No, joo. Okei. Hopea setti tuosta. Markus Krygeria ja joku Bryson. Okei. Sitten tuommoinen auki nyt. Tom Wilsoni. Joo. Siinäpä se oikeastaan oli. Täällä on vielä Prerium paketti. Noniin, come on. Liljegren. Kolikkoa taas. Tigersin paitaa. Joo. Röglen paitaa. Ja ei mitään. Linus Lundin. Kyllä. Sitten tästä 4 kultapelaajan bagetti. Libushkin, Vuotraano, CJ Smith ja Dominik Kubalik. Pelas tosi hyvät playerit tuossa kuplassa. Hopea setti tuosta. Ja 7-7. 7-7.
Tosta Prima-paketti, en tiedä mistä tää on tullut. Tää avataan alta pois. Timbozon, Mark Stoll, Nielsen ja Hawksin paitaa ja Van Riemsdyk. Sitten avataan tuo pelaajapaketti. Tää tuli vissiin niistä haasteista. Alexander Drouet. Joo. Gareth Drouet. Husson Ville. Landeskukki. Taitaapi olla meidän kovin tähän mennessä 83 overall. Huikea. Superpaketti. No avataan. Joo, avataan nuo superpaketit tuosta. No niin, ja nää on vissi, niin oli, osa oli vissi jotain tsemppipalkintojakin, en tiedä. Rangersin paita. Beau Bennett. Dominic Simoni. Masella Hitmanin paita. Mike Vesio. Joku. Kato, Sami Salo. Harmi, kun Salostakin on näin huono kortti. Alex de Pringat. NR ihan alussa olisi ollut kyllä huikea, huikea veto. Maskia. Käsipumppausta. Huatraano. Pietilä ja Martin Karlsson. No huhu. Avataan sitten nämä loput superpaketit all the boys. Sabersin paita. Abramov. Baptiste. Ei. Kolikkoa taas. Bostonin paitaa. Kyle Wood. Pelipaidan numeroa. Nessi. Valkkua. Lafferty. Andreoffi. Joo. Ei hurraa huutoja tähän mennessä. Toki ei nyt ihan mitään parhaita pakettejakaan avattu. Et tuossa on noin huippupaketit, mistä odottaa voi. Mutta viimeinen superpaketti auki. Pitetto. Vedetään skipillä. Kultakolle. Kelpaa. Meikä tekee seuraavaan videon kuvan tuossa Rivals-peliin. Niin kuvaan. Teen samalla ton Nöbelsin 90, niin kelpaa oikein hyvin. Joo, tällaista ei mitään muuta ookaan. Tuo oli kyllä, tuo oli iso. Tuo oli iso, meidän arvokkain nosto niin sanotusti tähän mennessä. Sitten täällä on tää naamiomiespaketti. Ja niin täältä saisin varmaan 82 muistaakseni, olikohan se. Agogino. Ai vittu, jos on tää Tom Wilson, 82. Luultavasti oli se Craig Smith. Oulun Kärppien paitaa, valkkua. Dominike Greg Anderssoni. Hofksin paitaa. Ferraro Bensoni. Ja Kojottisin paitaa ja joo. Okei, sitten on nää kolme. Tää oli Champista. Champista oli tämä paketti, sen mä muistan. Vissiin 4 plus 80. Mermis. Garlandi. Henrique. Jimmy Howard. Mark Scheifele. 84. Victor Olofssoni. Tkachuk. Ja Braden Point, ai vit, ei kun ei ollut vissiin Braden Pointista mitään erikoislappuja tällä hetkellä. Muisti vissiin vähän, joo. Mut sitten, kaksi huippupakettia, 20 korttia, kaikki plus 80. Nyt kamaa. Toivotaan jotain niinku käyttökelpoista tiimiä. Nyt auki vaan ensimmäinen. No niin, vamos, nyt mennään. Lars Elleri. Wilsoni kertaa 3. Brodie. Erik Brännström. Minkäslainen. Ihan hyvän näköinen vasen pakki. Sisikas.
Olofsson, ei. Krejci. Erik Haula. Greg Smith. Kamrie. Raski. Bertuzzi. Pekkarinne. Kossu. Haani. Taille Seginin. No niin, itse asiassa ihan loistava. Meikällä on trade Öypölinne tää, niin saa myytyä sen. Tai siis niin, trade Öypölin. Lee, Foligno ja Shea Weber. Ai saakeli, tästä olisi ollut se erikoislappu. No joo, Tyler Seguin. Ja ehkä Brännströmi testiin. Mutta nyt vielä kovempaa nostoa. Nyt annan nyt jo vielä jotain. Vähän kivempaa, kiitos. Bonino. Jumbojoe. Oushi. Braden Point kertaa kaksi. Ilja Kovalchuk. Gonor Hellebuck. Ja ei taas. Mutta nyt on ihan loistava. Come on, kyllä. Toinen Jeesus. Toinen Jeesus, kyllä. Meikä laittaa tän kentälle. Meikä tosiaan edellisen myi. Ai saatana. Nättiä. Nice. Come on. Kyllä. Corey Perry. Patrick Kane. Nää Kaneja on kyllä nyt viime aikoina nosteltu. Meikä nostaisin 86 tosiaan kuvausten ulkopuolella ja muistaakseni on yksi Untorade vielä. On jossain. Brian Rusty. Travis Sanheimi. John Tavares, 85. Barzal. Vlasikki. Henrique. Bertuzzi. Antaisiko vielä jotain? Heijäs ja viimeinen on Tkachuk. Mutta ihan loistava. Ihan loistava. Tavaresi saatiin sieltä, Keinin poikaa. Ja Jeesus. Jeesus pelasti taas kerran pakettia, avauksen. Pointtia ja sun muuta. Mutta olihan tää ihan jees. Saatiin kumminkin ihan hyvännäköistä settiä. Et saatiin Davidia ja Kultakolleja ja sun muuta. Ihan ok. Täytyy olla tyytyväinen. Mutta ei mitään. Kiitos kun katsoit ja jätähän ihmeessä tykkäysvideolle. Se tukis meikää tosi paljon. Ja tilaa ihmeessä kanava, jos oot uusi. Tulee kumminkin semi-useasti videoita ja tällaisti. Mut ei mitään, pikemmittä puheitta, niin meikä lopettelee tähän ja kiitos teille tuesta ja sun muuta, niin palataan taas seuraavaan videoon. Se olisi heipä hei.